No niin, oikein mainiota päivää taas minunkin puolesta. Täällä jatketaan taas yesterdayn parissa. Ja. Joo, siellähän ne on. Joo, eli viimeksi päästiin jälleen kerran eteenpäin. Kumma kyllä. Ja tää on tällä joku muistelupätkä, kun tää John Yesterday on täällä jossain, missä se nyt Aasian vuoristossa pyörii ja mietiskelee vanha tuttu tarina. Ja viimeksi lopetettiin siihen, kun saatiin... Eiks me saatu näitä 3 näitä esineitä? Tai jotain nyt muutenkin vähän bukaa, että tää katana pyörii täällä joka paikassa, vaikka niin. Joo. Joo, eli tää joku ihme... kukkanen tuolta piti hakea. Mitäs me itse saatiin? Tuolta. Mä kyllä edelleen muistelisin, että me oltais saatu 3. Vähän kyllä hämmentää. Jacktooth! Tääpä just saman tien tosta vähän hinttiä, niin päästä eteenpäin. These planks you picked up are too short. Okei. Okay. Maybe the monster faces can help you extend something you picked up. Joo. Using the razor as a screwdriver, you screw the monster faces to the plank's end. Eiks mä kokeillut tätä jo jossain vaiheessa viimeks? Mä kyllä melkein väittäisin, että kokeilin, mutta... Mutta ei mäkisin. Trying to use this to reach the nest would be risky. But the plank is long and would hold your weight if you tried to walk in it. It would be impossible to secure it to the peak. Okei. Okay. Se nyt ei vielä... No, menen johonkin. Se ei vielä riittänyt. Hämmentää vähän nää, mitä me saatiin tuolta. Eikös täällä ollut tää? Tämähän periaatteessa sanoo, että... Että... Periaatteessa voisi, jos mä yltäisin, niin ottaa. Try to break the layer of ice that surrounds the bush, but you are not successful. Yritys hyvä 10. Joo. Mikäs tää oli? To crank this. Tää kyllä tää ankka. Mä kyllä tiedän, onks mulla täällä mitään mitä mä haluan. Joo, tosiaan pahoittelut viime videosta, siinä oli vähän mustaa aluetta eksynyt, vaikka olin renderöinyt useampaan kertaan, niin aina vain sama vika. Oho. You rest the plank on the wall and slide the other end under the log. Okay. Both ends of the log must be at the same level. Might be any use. Joo. Totta
I might mention is you could pick up the plank again, but you don't. Okei, eli jotain painavaa ilmeisesti siihen pitäisi saada, mutta ei mulla kyllä oikeastaan ole mitään painavaa. One hand rests on the wall, the other is hidden under the interlock. Mä nyt jotenkin vähän jäi vaivaa tää, kun mun mielestä mulla tosiaan oli. Sain 3 esinettä siltä vanhalta jäbältä siinä lopussa, mutta. Niin, että pitää olla samalla tasolla, eli tossa nyt pitäisi jotenkin niinku vipuna käyttää, mutta se ei niinku... Kun ei mulla oikeastaan mitään painavaa. No niin, you take just one back. No niin, sitähän me käytetään siihen. No mistä mä nyt toisen ja kolmannen sen? Neljännenkin. No joo, no nythän me saadaan tää. After tying the rope to the log, you remove the bags and the plank. No niin, nythän me tätä varmaan jotenkin käyttää. Mä en kyllä tiedä mitä tossa hyötyy, mutta se nähdään. Ot. Okei. Okay. Jaha, noin saatiin lintu pesää. You have shown that you possess the ingenuity that I suspected you had. And in doing so, you have earned the right to learn the art of sword fighting. I will teach you to clean it. Parry. Black. Attack. Disarm. And forgive. Okei. Okay. Emme varsin sitä kukkaa ei saatu, mutta nimesti se riitti. No niin, ja nyt palattiin taas nykyhetkeen. Muisteltiin siellä vähän... Oi. Hei. I'm gonna go to New York and I'll talk with Boris. I need to do this. Take everything your father gathered about alchemy, and you head to Scotland. We'll meet up at Inverness Airport, and we'll find St. Fergus Church together. You got that? I just can't say no. Trust me. Pauline? Yes? There is one little thing that I haven't told you yet. What? I love you. Dodi. Please understand that this is highly irregular. Only the donations Mr. White makes to this institution and the hopelessness of Boris's case have persuaded me to let you conduct this experiment. Remember the rules. No touching him, no waking him up, no upsetting him. If anything happens, alert the orderly, Ernie. He'll know what to do. Good luck, Mr. Yesterday. Hello, Boris. Choke? Choke! Who's this Choke? It's taken a long time, but I knew you'd come. After what you did for me. No, Boris. No, I'm... You don't remember? They were torturing me in that warehouse. The only way to get in was through the rooftop. You climbed up that chimney and... you did it. What? Joo, että toi Borishan oli siitä pelin alusta se sen Chokin, sen hullun miehen sellainen apuri. Mutta joo, nyt ilmeisesti taas jonkun sortin muistelua. Ja toi jotenkin vähän vaikutti, että
luulis meitä jokeiksi. Mutta tää on vähän tällainen mielenkiintoinen tää tarina. You have to get inside this warehouse to save Boris. Okay. Sehän oli ainoa, eikö ollut? No tos. The base of chimney. You've come too far and you've made up your mind. There's no turning back. What have you got to lose? Nothing, because you've got nothing. You take a few seconds. Close your eyes and take a deep breath. You smile nervously at thought that this will be your last act in this life. The question as always is whether there will be another life after this one. I was that guy. You died for me, Choke. And then you saved me. I don't understand any of this. Not dead. Evidently, I didn't die. How did I survive? How were you able to live through that? You killed yourself, Choke. You were dead as a doornail. Choke. How do you know that I'm this Choke person? By your voice. It's the same voice you had when you became young again. Hämmentävä. Torturers. Who were those people who were torturing you? Two fucking punks. Laurel and Hardy, an asshole version. The fat guy. Tell me about the fat guy. He came out of nowhere with a gun and emptied the chamber. The last shot was right in the middle of your head. The thin guy. Tell me about the thin guy. Henry White. He seemed like a lamb when you started having fun with him, scaring him, but... Who would have guessed that he was a fucking sadist? Hyvin hämmentävä kyllä. Eli tää John Yesterday olisi niinku olevina joku Jokin sen alun hullun tyypin joku uudelleen syntynyt. En mä tiedä. Tää on kyllä sen verran hämmentävää toukoa, mutta jatketaan. Arrival! How did we get to that industrial park? You don't remember? It's because you died again since. I don't know why you have to go and forget everything each time you die. Makes no sense. We arrived in the torturer's van. They had just killed you, and you came back to life. But instead of being old like you were before, you were young, and you had the same voice as you do now. You pulled the tape off my mouth, and I brought you up to date. Okay. Crazy. You're crazy. How could I come back to life? You're the one who does weird shit, Choke. So I'm not the crazy one here. Joo, eli tää ilmeisesti nyt on muistelupätkä, kun ne on siellä peli alussa siellä pakun takana. Ja tää tosiaan ilmeisesti niinku Yesterday on sitten Chokin, joka ammuttiin kuolijaksi, niin jotenkin uusi karnaatio. Tai jotain sinne päin. Who are you? Who are you? They call me Boris. I live in Catway Station and I'm your only friend. Who am I? I can't remember anything. I don't know who I am. You're a joke. You're immortal. Well, no. You are mortal until you're not. Drivers. What do they want from us? I don't know. I only know that they aren't going to burn us. Light. Let's get out of here. Let's go. I can't, Joke. I have a broken leg. You go. We're wasting time. Do it now! Let's get them out.
Shit! Bastard. Where's the other one? Easy, Cooper. Where the hell's Choke? You can't have closed the door properly. It opened and his body fell out. I'm gonna go look for it. Should I come with you? Stay here. And make sure the other one doesn't die on us. I want him to be alive when I get back. Understood? You could have taken off right then. Who was I to you? If you couldn't remember me and hardly believed me. But you decided to save me, Choke. Me! Okay. Mielenkiintoista, mielenkiintoista. Ja meillä on vain... When you look closely at one of the tokens, an image appears in your head and you realize that you are the old man flipping this coin. As strange as it seems, you're starting to believe Boris. No kyllä, varsin outo. Outoa, outoa. Okei. Okay. Suddenly another railway car comes to mind in another station. Kyllä, peli alusta. It's too far from the fence, you won't make it. The barbs on the top don't strike you as friendly at all. You could climb over the fence, but you prefer to look for a way to get the other side that doesn't allow self-mutilation. It looks like it comes from the train tracks. You'd need superpowers for this, or to drink a potion that would turn you into contortionist. Remember that you can't do anything that the rest of us can't, apart from life as a hopeless amnesiac. Okay. The clamp holds the gate shut. You won't be able to open the door as long as this clamp is in place, yo. Se pitäisi jotenkin saada. Et saada auki. The road one of Boris's captors to look for your corpse. If you go this way, you run the risk of running into one of the men who kidnapped Boris. Locked and just as electrified as the rest of the fence. You don't see any mechanism for opening it. Boris, possibly the closest thing you've ever had to friend, is being held inside. To enter the warehouse, you'll have to be able to get the other side of the fence. Joo, eli tuoltahan me jotenkin hypättiin, ja sinnehän me varmaan loppujen lopuksi pyritään. It's electrified. The red lights and the random sparks indicate that it's turned on. If you try to climb up this electric fence, you are a dead man. Several worn-out tires. In spite of their weight, you decide to take the tires with you. The White Enterprise's logo recessed into the stonework of the chimney. If the logo were more recessed, there'd be room for you to put your foot in it to boost yourself up to the lowest rung. Okay. The canvas is covering something up. You grab the canvas and find out what's underneath. Guess so. Surveyor's level on a tripod. You decide to take the surveyor's level without having a very good idea of how it can help. Siis joku tollain niinku maanmittauslaite vai? Kyllä, ilmeisesti. Ilmeisestikin. A pile of discarded things. You take a circular saw blade that's quite sharp. Okei, saataisko me tollasen auki se portti sieltä? The iron rungs lead to the very top of the chimney. It's too high, you can't reach it. Joo, katsotaan kokeilla. Tänne näin. Vielä varmaan pelaillaan semmonen reilu vartti. You try to use the saw blade to loosen the clamp screws, but it's too big for the job. Okei, okay. Pysykö tätä käyttää tekemään pääsen yli?
Okei. Ei sitten. Joo, eli ei se ollut niin helppoa niin kuin mä luulin. Mitäkö mä näille renkaalla teen? Ei kun no joo. Pystytkö ne näitäkin käyttää tätä ylipääsemisen? Mistä en. Kokeillaanpas vanhan kunnon yhdistämistaktiikka. You think of reducing the tires to little pieces of rubber, but you don't see any reason to do it. No joo, en minäkään. Joo. Täällä ei tainnut olla muuta. Joo, You prefer not to leave it there. If the tires were inflated, you could jump on them to bounce up to the lowest rung. But they're not. Siis täytettyjä. Okei. Okay. Tripod that supports the surveyor's level. Mä en nyt vähän hämmentää, että mitä tällä tehdään. Eli pitäisikö ne jotenkin niinku saada täytettyä ilmalla. Täällä ei enää ollut mitään. Ei. Tästä sanoin, että jos toi olisi enemmän vielä syvennetty, niin... And what if you drove a hole into the stone? No, with the saw blade in your hand, you'd never be able to pull it off. Niin, että jos toi olisi jotenkin syvempi tossa, niin sitten me voitais päästä tonne. Tässä me ei kyllä mitään tehdä tässä vaihteessa. Voisko tuo tänne meidän nyt pitäisi päästä varmaan ihan ensimmäisenä. Remember that you can use the edge of one of the tokens to loosen the clamp screw and ihan kun mä olisin muistanut, että mä olisin jo äsken kokeillut teitä. No joo. Varmaan saadaan tää. Ja when you grasp it, you know its density and strength. The door to the car doesn't seem to have a lock. When you pull the latch... Noin. Mites kaikkea jännää täältä löytyy? White tech business material. You search through the boxes and find a professional camera. Okay. A roll of packing tape. The roll is practically new. Eli jesarja, sillähän pystyy tekemään oikein mitä vaan. The boxes contain technological material from white tech. After thinking it over, you decide that nothing in these boxes can help you. Okay. Taas lagipiikki, toivottavasti pysyy synkkaukset kohdillaan. Ja nyt mä uskon, että meillä on kaikki tarvittavat, mitä me tarvitaan tänne. Joo. Eiköhän me näistä keksittäis. You can't quite remember what good sealing this will do. Katsotaanpas nyt vanha kunnon. There's no point in going about it by hitting it with this. Are you going to wrap this? No. Kokeillaan tää vanha kunnon yhdistelytaktiikka nyt ensimmäiseksi ihan näin. Ihan näin ajattelematta. Wrapped the camera in the canvas to protect it. Yes. Well, no. Before that, you did several things with it. Wrapped the camera in the canvas to protect it. Yes. Well, no. Before that, you did several things with it. You put the camera between the tires to protect it. Yes. Well, no. Before that, you did something else with it.
eikä niinku jotain sitten tohon ja sitten tohon. You wedge the circular saw blade into the crack in the wood that holds it in place more or less securely. Use the clamp to secure the saw blade to the wood, tightening it with one of the tokens. Tää on vähän tällaista summamutikassa menolla tää meikäläisen ongelmien ratkaisu. Mä en oikein ymmärrä mitä mä tällä teen. Without meaning to suggest that the object in question is photogenic, you tell yourself not to run down the battery filming. Yeah, nearly no. Wrap the. Vai käytäks mä nyt sitä jotenkin tähän? You strike the logo with all your might and make a small hole in it. Noni. You stick food in the hole. In the hole in the logo and... No niin, tähän me päästiin tänne paikkaan. Mikä ei muistelussa äsken nähtiin. Siinä on jotain. Whoever painted the top of the chimney must have been a little absent-minded. You pick up the can of paint and paintbrush lying on top of it. Hypätäks nyt tätä alas vaan? If you jump off you'll die, which is not bad in an... It's not bad in and of itself, since apparently you come back to life. The bad thing is that when you come back, you will have forgotten that you want to save Boris. Okei. No niin, eli nythän mä tietysti nauhoitan itteäni, että mä tiedän mitä mä aion tehdä sitten hyppään vasta alas ja suojaan ton kameran tuolla. No niin joo. Mä oon aika varma tästä, katsotaan miten käy. Ei. Okei. Pitäisikö tätä maalia jotenkin käyttää? Why would you want to paint the camera? Se oli jo hyvä idea. Otetaanpas hintti tähän väliin. There's a tripod there. Do you have something in your position? Niin, niin, aivan. Kamerahan me siihen laittaa, joo. No, olisinhan mä et voinut käsivarallakin kuvata. You placed the camera on the tripod and you check that it's held securely in place. Remember Boris's words. That's it. Dying and coming back to life left you so traumatized that it gave you amnesia. You must be crazier than Boris if you're starting to believe something like that, but you set up the camera for filming and... Kyllä, kyllä. Nyt kuvataan itseäni. Olen ylpeä tosta oivalluksesta. My name is Choke. And yours? The same. If you're alive, then I am not crazy. You want to know who you are? And what this is about? Pay close attention. You've got to rescue a guy named Boris, who's being held prisoner in the... After recording your message, you take the camera back. Kyllä, nyt on kyllä ylpeä tosta oivalluksesta. Edes jotain ymmärrä. Ja sitten tää jotenkin tungetaan tänne. You wedge the camera on in the one of the tires to protect your recording. Is that the time? You wrap the camera and the tires in the canvas. No niin, etteikö me nyt olla valmiita hyppää? Although the canvas and tires are protecting the camera, the impact against the roof would make the bundle fall apart and the camera would end up getting broken. No sitä me varmaan vielä tätä käyttää. You tape out the bundle of the camera tires and the canvas. Snoot. You don't throw it off yet. You have to make it so the bundle will attract your attention. Aivan joo, and sitten maalataan se. You know, even though you come back 30 years younger, there'll be something that remains. Scar. You decide to paint the
Y symbol on the cans. Newt! You cross your fingers hoping the bundle falls on the roof and... Hey! It's jumping time! Sinne hypättiin. Ja kuvaltiin ja herätään ilmeisesti uudestaan henkiin. Vai herätäänkö? Kyllä, kyllä. Tos kuuluu ääntä. Ei ilmeisesti. After searching the entire warehouse, you still can't find any trace of Boris and Cooper. You'll have to investigate more thoroughly. Joo, nyt varmaan lopetetaan tähän tällä kertaa. Tällainen puolen tunnin pläjäys. Yesterdaytä. Oikein mukavasti päästinkö nyt eteenpäin. Olen ylpeä tästä kameraoivalluksesta. Vaikka ei se niin kummonen oo. Kun en oikein hyvä näissä ole, niin otan kaikki pisteet kotiin, mutta tästä jatketaan ensi kerralla. Varmaankin keskiviikkona saatetaan pelailla vähän enemmänkin tätä, ja mä oon sen verran lueskellut tai lukenut vähän, että tää ilmeisesti hirveän pitkä peli on, että mahdollisesti saatais jo sitten keskiviikkona pelailtua loppuun. Ja seuraava pelailu on mitä todennäköisimmin The Witcher 2. Kunhan se Enhanced Edition sieltä ensi viikon puolella se taitaa tulla. Tulla niin pamahtaa sieltä, niin sitä varmasti. Varmaankin, sanotaan niin, varmaankin ruvetaan pelailemaan, niin olen vielä ihan varma. Se on kaikkein varten otettava vaihtoehto tässä vaiheessa, mutta tämä oli tämmönen pätkä The Yesterdaytä. Tästä jatketaan mielenkiintoisen tarinan parissa ensi kerralla, ja minä olen Tikru 2, ja pysykää kanavalla ja katelkaa videoita ja pelailkaa pelejä ja vaikka mitä. Niin, joo. Se on moro.